Moro! Ja tervetuloa seuraavaan mun Clash of Clans pelisarjan seuraavaa osaa. Sori jos mun ääni kuulostaa vähän omituiselta, mutta mulla on kurkku vähän kipeä, niin ei voi mitään. Tänään meillä olisi tarkoituksena vähän katsella meidän klaanilaisten baseja ja niin. Darkiakin on nyt ihan mukavasti, mutta ei toi yksi builder, jonka mä pidän aidoissa, niin ei pysty uppoamaan heroja tälle ysille kingi tai kutoselle queeniin. Start. Ensimmäinen on superpottu. Superpotulla on vahinko TH-boosti, tai niin hän on sanonut, ja aika alkeissa oleva 10 TH tosiaan. Meidän klaanissa on 2 kunnon TH, tai oikeastaan 3 kunnon TH-boostaajaa, ja superpottu on heistä, en osaa sanoa onko paras. Joo, troopsit on tän näköiset. Kakkonen on Jonsku 7, tästä mä en paljon pysty näyttelemään, mutta TH7 ja King 1 ja troopsit näyttää tältä. Edu on 10 TH-boosteri kanssa. Siellä on toinen pelaaja, joka on myös boostattu TH. Toinen pelaaja näyttää kohta. Troopsit näyttää tältä. Mortaalit 4. Mitäs tästä niin näyttämis kuin vähän rikkottu base. Clan-kasvissa on vielä troopseja. Edu 2 on siis Edun toinen pelaaja. Ja kuten kaikki osaa varmasti huomata, TH on boostattu myös täällä. Troopsit näyttää kyllä aika huonolta. Ja todella alkeissa oleva 6 TH. Käyttää Barbarian hyökkäysyhdistelmä ja Gameboxkin näyttää olemaan tuolla noin. Kannattaisi purkaa, jos katsot tämän videon. Tössö Pro on meidän klaanin paras pelaaja. Hän on 3 tonnia tässä seasonissa ja Kingi näköjään menee 11. Tössö Pro on myös mun veli ja Tössö Pro on todella tärkeä jäsen meidän klaanissa. Tosi aktiivista pelailua Tössö Prolla ja keskitaso 9 TH. Seuraavana on Trooper Base. Trooper Base on 7 TH menossa 8, en tiedä miksi. Mutta mä olisin ainakin pitänyt 7 TH ja upannut vähän ainakin niitä aitoja. Muut tietävät, että Trooperilla on hyvin kunnossa, paitsi nämä Hidden Deslat ja Giant Bombit. Troopsit on ihan hyvät. Paremmatkin vois olla. Aita olisi kannattanut upata enemmän ja katsotaan millainen tästä Trooper Baseista tulee. Seuraavana on minä. Tässä 2. Mun basein te olette oikeastaan kokonaan nähnyt, mutta tästä näin nyt vähän uudistusta. Tahir Defu menee 6 ja toinen Iris Viper 2. Joka achievementtikin on täältä tullut tehty ja 2500 builderhuttia tuottu, 30 gemiä siitä. Mä oon vähän tää Darkin nyt farmailua. Meidän klaanissa alkaa tää tropujen nosto 5. päivä tammikuuta. Tällä hetkellä vielä farmataan. Mä oon yli 2500. Seuraavana on MR Mikki Hiiri. MR Mikki Hiirellä on 4 TH. Ihan keskitason 4 TH. Ehkä pikkusen parempi. MR Mikki Hiirellä ei ole paljon troopsia auki, mutta troopsia on päivitellyt. Clan Castle vielä 1, suunnitteli pistävänsä 2. Onneksi ei upannut vielä 5 TH:ta. Kiermik 3 on ton
Trooper Basein toinen pelaaja. Ja edistystä tapahtui ihan hyvin. Varsseissa tää on ollut todella tärkeä. Ja sama juttu kuin MR Mikki Hiira, Troopsit ei ole niin hyvät, mutta päivitelty on pikkusen. Niitä defuja vois pikkusen kyllä enemmän päivitellä. Tässä vaiheessa kun minä pelasin, niin oli jo 5 kannonia ja 4 Archer-toveria. Mutta muuten hyvin edistystä, paitsi sitten nämä aidakin on aika huonot vielä, mutta kyllä se pääsee tästä eteenpäin. Jaa on meidän uusin pelaaja ja varmaan huonoinkin. Jaa on 3 TH ja Superpatun toinen pelaaja. Tästä ei paljon ole näyttelemistä, mutta Troopsia on vain 3 auki. Ihan perus 3 TH. Päivittyneellä. Unohdin vielä näyttää mun Troopsit ja ne näyttää tältä. Mä oon keskitasolla oleva, tai vähän ehkä keskitason alapuolella oleva 9 TH. Joo, tää video taitaa olla tässä näin, mutta mä eikä näytetä Warlogin. Meillä meni tosi hyvin nää 6 edistvarssi, mutta sit meille kävi niin kehnosti, että mua vastaan tulikin 11 TH. Se olikin sitten kova paikka voittaa. Mä en sitten yrittää hyökkää, että mä käytin varmaan 10 barboja ja arsuja ja se oli siinä. Koska mä en edes millään voinut voittaa tätä 3, niin ei me olisi voitu voittaa koko sotaa. Tää video alkaa olla tässä näin. Tavataan ensi videossa ja anteeksi kun ei tullut uutta videoa, kun on ollut vähän joulukiireitä ja muutakin sukulaisella käyntiä. Tästä eteenpäin tulee pikkusen lisää videoita. Ja siitä meidän tropujen nostosta en mä vaan saattaisin vielä siitäkin saatte Clash of Clans troput nousee sarjaan. Se olisi moikka!